Intala. Aivan vapaana keskellä ja hän rankaisee ja 2-4 lukemat. Illan toinen Jere Intalalle ja... Vielä molemmilta joukkueilta, mutta Kadu on lähtenyt ihan rohkeasti pyörittämään kyllä palloa. Ja sieltä tulee ottelun avausmaali. Hyvästä kulmasta Mikko Kytelä onnistuu saamaan pallon Jere Intalalle ja hän rankaisee ja syöttö Bene Filpulle. Hänellä vastassa on Ville Koskela. Koskela antaa prässiä. Intalalle tulee laukaus ja puikosta heiluu. Ja kampuksen Dynamo 1-3.